joku vielä kysyy, että istut sä lattialla. Ja mun on pakko vastata siihen, että en tietenkään, kuka nyt istuisi lattialla, sehän on ihan hullu hommaa. No ei oikeesti, kyllä mä istun täällä lattialla. Mun aiheena tänään on se, että mä oon ollut viimeiset ihanat 7 päivää tällaisessa ihanassa räkäfluussassa. Kyllä, räkäfluussassa. Ja kaikki alkoi maanantaista, viime viikon maanantaista. Meidän piti mun kaverin kanssa olla Adele, joka oli sekin kipeä. Ja mä siitä selvisin ihan hyvin, vaikka kurkkua kyllä jomotti. Ja oli ollut samana päivänä vielä niinku liikuntatunti, että oli ihanaa. Sitten tiistain ja keskiviikon välisenä yönä mulla alkoi tulla kurkkuun sellaista oksettavaa makusta limaa, joka niinku tuntui, että mä olisin oksentanut aina kun sitä tuli tähän. Mun piti koko ajan nieleskellä. Ja se oli ihan kauheeta. Joo, ja sitten torstai-iltapäivällä, kun mä olin teoriassa, niin mulla alkoi ihana semmonen läpinäkyvän rään sarjatuotanto, jota tuli niinku sitten sillä tavalla, että piti niistää joka toinen minuutti, ja mä en oikeesti liioittele. Mulla ei ollut edes nenäliinaa mukana, ja sitä räkää vaan valuu. Mä yritin silleen ihan johonkin ikivanhoihin nenäliinoihin pyyhki. Ja sitten, no onneksi teoria oli ihan lopussa silloin, kun se alkoi se kamala nuha. Mutta kyllä se oli aika kammottava kokemus. Ja sitten maailman paras juttu, tulla kuumeeseen viikonlopuksi, että et voi niinku skipata koulupäiviä. Perjantaina alkoi mun kuumeilu, joka kesti kyllä sit vaan sen loppupäivän. Mut oli 38,3. Ei se oo mun mielestä edes korkea, mut kyllä se on silleen ihana. Siis ihana naksuttaa näitä. Niin, että se oli kyllä semmonen niinku ihana kokemus kyllä. Ja oli sitten sellaisessa, se pahin vaihe oli viikonloppuna. Mä oisin niin paljon toivonut, että se pahin vaihe olisi ollut just joku maanantai tai tiistai, mut ei, kun se tulee perjantai. Mut joo, nyt mä oon jo melkein terve, paitsi että mun nenä on ihan tukossa. Mut se ei oo enää sellaista läpinäkyvää, vaan mä en edes halua kertoa teille. Se on semmoista. Kaikki flussassa on sellaista. Odotukset, että sä oot kipeä, on se, että sä makaat sängyssä, katsot Netflixiä ja syöt jotain karkkia tai jotain. Mut todellisuus on se, että sä makaat siellä sängyssä, mutta et katso Netflixiä tai syö karkkia, vaan niistät nenääs, koit nukkuu ja sit sun sänky on ihan täynnä niitä älyttäviä räkäpapereita, jotka on kertynyt sut yön aikana. Ja niin kuin mulle kävi. Sun sänky on täynnä vaan niitä papereita. Mut joo, ei mun tästä kipeydestä enää, mut siitä, että mä oon tehnyt periskopen. Vihdoinkin. Ja se on Larandaa, eli sama kuin mun Twitter-tili. Ja mä linkitän sen kanssa alas myös. Ja arvatkaa kuka saapuu. Mun ihana uusi sänky, mä rakastan sitä niin paljon. Mä tyyliin pystyn nukkuu siinä sivuttain. Mä rakastan sitä niin paljon, se on niin pehmeä ja semmonen. Ja mulla oli myös vielä jotain. Ai sitä, että oikeesti tänään kun mä lauloin musatunnilla, että huomaatte, että mun ääni on tämmönen niin kaunis, että kun olla ja voi. Niin mun musaope kehu mua, kuin hyvä mä laulaa. Ok. Kyllä, ja sit se ei kehu mua ikinä silloin. Se ei kehu mua ikinä silloin, kun mä oisin terve ja mulla ois kaunis ääni, ihan oikeesti kaunis ääni. Nyt mulla on tämmönen Hello from the... Mut hei, me nähdään ensi videossa, joka tulee toivottavasti oikeesti pian. Mulla on taas niinku kuukauden välein näitä videoita tehnyt, mut nyt mä oikeesti lupaan aktivoituu. Hei, nähdään ensi videossa. Moikka!